tällä jalona 11 ja tänään pelataan Ace of Spadesia. Joo, että lähdetään pelailemaan, että tää on runen tekijältä ja tälleen. Ja joo, ostin tän. Tää onks 4 € Steamin alessa. Miperys ei ole nyt mukana, koska ei olla vähän aikaa pelattu kahdestaan syystä, että mulla on ollut kiireitä. Ja ajattelin nyt päivitellä meidän niin sanottua, mitä tää nyt on. Let's play niinku sivua. Toivottavasti tykkäätte ja mennään vaikka te pelaa Team Deathmatch. Tää on tämmönen lyhyt. No se on fulli. No mä menen serveriin ja katsotaan sitten. Moro. No niin, ja tosissaan nyt löytyy servu, niin mennään me sinisille. Joo. Voisin pelata Marksmanilla. Mä en oo hyvä tässä pelissä sen todellakaan. Ja mä laitoin nyt veljään, että tota 4 on kovalla. Ja joo. Koska jotkut on sanonut, että pitäis näkyä kuulu peliäänet, ja ajattelin nyt sit laittaa. Niin, että katsotaas mitäs tullu. Minecrafti on tulossa, kun mä tein sen infovideon ja tälleen. Et sinne tuli nyt jo pari kommenttia ja sanottiin, että lisää vaan. Niin me tehdään muuta, mut en mä tiedä, tää lagi jonkin verran. Tälleen. Ja varmaan joo, lagi ihan saatanasti. Koska kone on hidas tällä hetkellä. Pitäis tyhjentää tääkin paska. Ja silleen, no tätä on mennään 43 sekuntia jäljellä, niin meidän kohta uuteen serveriin, mutta tää nyt on tämmönen, tää on, jos joku pelas kun runne, niin tää sit runne Castle Warsin näköinen, että ei muuta. Silleen, että toivot peliä nyt ei tosissaan liian kovalla, tälleen. Niin kaikki pääsee helpommalla. Tuolla nyt on tommoset. Tää on vähän vaikea peli, mutta kyllä nyt tässä tappoja saan. Pari tappoa tosta äsken jo silleen. En oo mikään mestari tässä pelissä todellakaan, että no me voitettiin. No saan 2 tappoa nopeasti tässä hommattu. Mut joo. Mä taas laitan tästä poikki, niin katsotaan kohta, kun mä pääsen uuteen serveriin. No niin, jatkuu. No, mä äsken näytin tätä Marksmania teille ja nyt mä voisin kokeilla tätä rokettia. Täällä on tämmönen jetpack, niin voi vetää näin. Ja mä olen jälleen... Missä kummallakohan mä oon? No, sinisillä, okei. Okay. Sieltä tuli tappo. Mä en oo mikään ihmeellinen tässä pelissä. En todellakaan. Tää on yllättävän hyvin noussut tän suosio. Tämähän ei ole kovin vanha peli mun muistaakseni, että ihan tämä suosio on hyvin noussut, että joo. Joo. Ollut vähän hiljasta tosissaan tosta Let's Play tuolla. Meidän tuolla noin viikko sitten julkaistiin ne about viikko sitten noin meidän Sampi-videot ja silleen. Eiköhän vittu mä voisin mennä, mitään tosta tuolla. Mä en tiedä todellakaan mihin tää vie, mutta katsotaas nyt. Ai se ei tänne. Tuolla on siin vihreitä. Ei se tullu mitään. Mut joo, se oli tommonen. Vedetään vielä kommandilla. Tää on tämmönen nopea päivitys tänne LSV-kanavalla ja tälleen. Tää ei oo kovin hauska. Nyt on, kun paljon kello on 12:30 sunnuntaina. Mä oon aika lailla vasta herännyt vähän unitokkuroinen ja täällä yritän syödäkin. Oi vittu, mistä tulee? Mitäs tonne muutama kuti? Venäis, olisiko? Niin, mä en tiedä. Laittakaa ihmeessä kommentteihin, jos haluatte lisää tätä. Me voidaan viivetyksen ajan tehdä tästä ihan kunnon Let's Play-sarja. Tätä yssi paljon YouTubessa oo, ainakaan tietääkseni. Ja niin. Toivottavasti pidätte, mä voin muuta sanoa tähän, että tää on vähän vaikeampi tää kommandi, kun mä nyt täällä kovin paljon oon pelannut. Niin kuin näette, että en oo mikään mestari. Joo.
Commander on tommonen sinkomies. Ja näyttää tää Miner, täällä mä en oo pelannut yhtään suoraan sanottuna. Että... varmaan joku yhden pelin, täällä on tämmösiä... niinku tommosia, jos et tiedä, että on kaivaa. Ja kaivaa normaali nopeemmin ja täällä on haulikko ja tolleen, ettei mitään ihmeellistä. Et ei oikein mun klassi. Et tää Marksman, missä tykkään eniten ja silleen, että vittu, joo. Ja jos ootte nähnyt niitä vitu röllejä tuolla meidän Let's Play-kanavaa, niin kukkahattu, sedät ja yms muut, niin joka pelätkö. Ne on vaan mun ja Viryksen idioottikavereet, ketkä siinä menee laittelemaan tommosia juttuja, että... voi vittu, ei vaan tuu vittu yhtään mitään, perkele! Joo. Mitä mun FPSkin näyttää ihan vittu liikaa. En oo mikään hyvä tässä, että älkää sitten pinetkö siellä, että sä oot ihan paska pelaa. Mulle voi tulla sitten Steamissä vaikka sanomaan, että tuu pelaa ja näyttää taidot, jos mua parempi pelaamaan tässä pelissä. No ei. Tosissaan. Tilaiki on tullut jonkin verran tässä lähiaikoina. Että se on ihan kiitos. Kiitos kaikille vaan. 100 on jo kohta lähellä ja täällä alkaa ihan saatanasti. Niin kuin varmaan näette. Ja missäkään helvetis mä oon. Ja mulla on tuo ranskalaisetkin uunissa, että voi vittu. Että missä vitussa mä olen? No voi vittu. Ei näy eikä kuulu mitään. No nyt ne alko näkymään. No ei alkanutkaan, voi vittu. Noni, mitä helvettiä. Mä tippuin veteen. Katsotaan joku bugi. Mene nyt saatana läski. Joo. Mä oon nyt tässä muutamia pelejä hankkinut. Tässä näin, että Garry's Modikin on tullut ostettu ja tälle. Mut en tiedä, että saaks siitä minkäänlaista kuvausmateriaalia. Mut joo, jos haluatte sitten, niin laittakaa tän videon alapuolelle, että laittakaa Garry's Modi tai jotain vastaavaa. Left 4 Dead tulee, jos te haluatte. Mä en tee todellakaan pakota, että... voi vittu. Todellakaan pakota, että laittamaan, että lisää Left 4 Deadia, mutta... tai Garry's Modi tai ihan mitä vaan. Tälleen, että... no sekin yllättävästi vietiin multa. Tää ei todellakaan mun lempimappi. Tää on perseestä, vihaan tätä yli kaiken, että... ei sen ennempää. Niin, no ainoastaan yhden tapo vissi. Joo, yhden tapo. Ettei joo, todellakaan. Todellakin. Hei, muuten te ketkä nyt katsotte ja seuraatte, käykää katso Tekasetti YouTubesta. Se on mun ystävä tälle. Ei tee vielä mitään HD-videota, mutta tulossa on, että tekee jotain Minecraft-matskua tyylistä, että käykää tsekkaamassa ihmeessä, että ei niinku tuu sit mitään. Yritän auttaa kaveria, kun sekin on auttanut mua jonkin verran. Silleen, vittu. Ei todellakaan mun peli, tää on vitu sekava tää kiipeily. Tässä näin, että vitus täällä on vihuja edes. Et. En tiedä kuinka pitkä tulee, mutta tässä kohta mennä tonne noin ja silleen, että pelaan tuohon 5 minuuttia asti ja sit mä lähden tästä näin. Yritän tsekkaa. Et ostakaa ihmeessä, ei oo kovin kallis peli niinku Steamissäkään, että ihan mitäköhän tää maksais, olisiko 7 euroa tai sinne päin.
jos tykkäätte vähänkään Minecraftista ja sen tyylisistä, ja vittu. Joo. Mutta oli tässä ja Jelonen 11 kuittaa. Jos haluatte lisää, laittakaa kommentteihin ja varmaankin tulee Miversymme 2 pelataan tästä tätä, että tää on Isos Page ja mä kuittaan tällä kertaa, että moro ja pitäkää lippu korkealla.